koettaa episodille. Luomutissit vai silarit? En tiedä tästä juuri mitään. Hauiksen ympärysmitta ja tosi lupaavia nuoria tyyppejä. Hyvää päivää. Ja päivää myös Nikolta. Ja tässä olisi itsellä nyt taas kevennys menossa. Sen kunniaksi ajattelin pitää taas koettaa episodi, eli Instagramissa on ollut taas boksi. Ja vastailen tässä sitten taas jossain järjestyksessä näihin kysymyksiin. Ja sieltä käykääs ottamassa ihmeessä Miikan YouTube-kanava haltuun. Sain kunnian tulla fiittaamaan tällaiselle kauniille fitness-biisille. Käykää ihmeessä tsiikaamassa. Siellä on meikäläiseltä sitten kitarasoolo mukana videolla. Mä en ole nyt ihan varma tästä biisin sanomasta, kun mun mielestä tuntuu, että mitä enemmän mä oon bodannut, niin sen vähemmän on kiinnostuneita naisia. Mutta tuen aina musiikkiprojekteja ja ne on todella siistejä, joten ehdottomasti lähdin mukaan tähän näin. Ja jos joku toinen kitaranörti täällä on ja miettii, miksi toi kuulostaa ehkä vähän oudolta, niin siitä jäi nyt puuttumaan jostain syystä kokonaan harmoniatrackia, eli mä äänitin siihen toisen trackin, missä oli muutamaan soolon kohta harmoniat, ja ne jäi nyt tästä puuttumaan pois. Sen takia se voi kuulostaa vähän vajaalta, mutta onneksi suurin osa ihmisistä ei tätä tule ymmärtämään. Käykää kommentoimassa siihen videoon jotain siistiä, ja me tehdään ehkä part 2 isommalla production value, jos toi lähtee tosta ihan hyvin. Ja mä sanoin, että mä voin räpätä myös sit siinä seuraavassa osassa, jos semmoinen tehdään. Niin sitä odotellessa sitten. Mulla on nyt joku muuten todella outo fiksaatio. Ootteko te huomannut? Mä huomasin edellisessä videossa ainakin nyt tässä, että mä koko ajan tungen tätä peukaloa tähän kameraan. Anteeksi. Neko ei oikein ymmärrä, että tässä koettaa rullata lihaksia auki. Ensimmäinen kysymys. Mitä kannattaisi tehdä opiskelijana, jos ei ole varaa kunnon valmennukseen, mutta haluaisi apua ja varmuutta tekemiseen? Kyllä nykyään on hyvin paljon myös niin kuin ilmaisia lähteitä, missä mun mielestä, jos itse ei ole kauhean edistynyt vielä, niin varmasti pääsee alkuun eikä voi mennä ihan metsään. En katsoisi mistään Instagramista tai TikTokista jotain vitun klippejä, mutta siis esim. YouTubesta katsoisin jotain videoita. Ja mun mielestä kyllä niin kuin moni tuommoinen tunnettu valmentaja niin on jopa jotain ilmaisohjelmiakin, niin ottaa vaikka jonkun semmoisen, jos ei niin kuin ole siihen rahaa käyttää ollenkaan. Tai sitten just se, että ostaa jonkun kertaluontoisen ohjelman, niin on sekin nyt parempi sitten kuin niinku ei mitään. Totta kai riippuu hirveästi myös siitä, että millä tasolla itse on ja näin, mutta kyllä mä lähtökohtaisesti sanoisin, että todennäköisesti löytyy niitä ilmaisiakin lähteitä nykyään ihan riittävästi. Jos vaan itse on niinku sit valmis tutkimaan ja ottamaan selvää asioista ja muodostaa niitä omia mielipiteitä. Et se vaatii tietysti enemmän eforttia kuin se, että sulla on valmentaja, mutta kyllä tuloksia saada. Minkä ikäisenä penkkasit satkun 18-vuotiaana, eli ihan todella myöhään, jos miettii nykyajan standardia, mutta silloin kun minä olin 18, niin standardit olivat onneksi paljon huonommat. Se oli silloin ihan ok. Luomutissit vai silarit? Tämä on itse asiassa yllättävän kiinnostava kysymys ja mun mielestä tämä on paljon kompleksimpi asia kuin vaan niin kuin tissit. Mä ajattelen sen ehkä enemmän sillä tavalla, että otetaan vaikka mies, jos puhutaan vaikka vaan niin kuin visuaalisista mieltymyksistä, ulkonäöllisistä eli pinnallisista jutuista, mitä nykymaailma on aika pitkälti täynnä. Ja itsehän olen tietysti fitnesskenen aivopesemä ja harrastan todella pinnallista lajia, niin mielipiteeni varmasti on täysin vääristynyt ja edustaa väärää ajattelutapaa, eli älkää missään nimessä kuunnelko minua. Mutta joka tapauksessa mun mielestä se, että lisätään kroppaan silikonetissit, niin se on vähän sama kuin lisättäisiin niin kuin miehen yläkroppaan lihaksia. Eli tulee parempi X-malli, tulee ryhdikkäämmän näköinen. Eli se boostaa kokonaisuutta. Eli se on enemmän kuin vaan ne tissit. Ja tästä syystä siis ehdottomasti olen sitä mieltä, että silarit. Ja että vältetään nyt niiltä väärinkäsityksiltä, että joku tulkitsee tämän silleen, että Niklaksen mielestä kaikilla naisilla pitää olla silarit, niin ei missään nimessä pidä. Kyse oli nyt täysin mustavalkoisesti siitä, että jos minä saisin valita, kumpaa preferoisin, niin preferoisin sitä, että on. Se ei tarkoita sitä, ettenkö tykkäisi naisista, jolla ei ole silikoneja, tai että mielestäni kaikenlaisilla pitäisi olla nainen ilmankin, niitä voi olla todella viehättävä ja mielenkiintoinen, että kysymys ei nyt ole siitä. Sitten jatketaan tämmöisillä mukavan luonnottomilla asioilla, eli mielipide öljyjen käytös lihaksista, esim. Hadi Chupan, ja laitetaan vaikka tohon kuva Hadinsta nyt näissä viimeaikaisissa, tai on näitä ollut pitkään, missä vähän noi olkapäät näyttää
Suspicious. No siis lähtökohtaisesti en tykkää yhtään ajatuksesta ainakaan siinä kohtaa, kun se menee näin överiksi, niin kuin ei varmasti kukaan muukaan. Käsittääkseni se on todella yleistä avoimessa kehonrakennuksessa, että melkein kaikki huipulla sitä tekee, mutta sitä ei vaan huomaa. Mulla ei ole tästä mitään inside-tietoa, mutta mä haluaisin kovasti tietää, että mihin lihaksiin ne tarkasti sitä laittaa ja mitä se sitten tarkalleen tekee visuaalisesti. Eniten mua kiinnostaa se, että käyttääkö jengi klassikissa sitä, koska jos se niin kuin väline on olemassa, niin mikä estäisi käyttämään sitten niin kuin vähän pienemmissäkin sarjoissa. Eli jos jotain lihasryhmää pitäisi boostata. Mä haluaisin kovasti uskoa, että sitä ei käytetä klassikissa, mutta jos sitä käyttää oikeasti melkein kaikki avoimessa, niin miksei käyttäisi jengi huipulla klassikissakin, jos ne yrittää voittaa jotain olympiaa tai silleen. On vaikea kuvitella, että kaikki työkalut ei olisi käytössä. Mutta haluaisin todellakin tietää tästä enemmän. Mä en tiedä tästä juuri mitään, enkä itse niin kuin koe yhtään houkuttelevana ajatuksena tätä, että niin joutuisi joskus tekemään, niin toivottavasti ei joudu. Kyllä silti tuntuu vähän hazardilla, että siellä on jotain fysiikassa, mikä ei ole oikeaa lihasta, mutta kun on täysin visuaalinen laji, niin kauan kuin sitä ei huomaa, niin se on tavallaan sitten ihan ok, mikä on silleen vähän tyhmää, mutta tässä lajissa nyt ei muutenkaan mitään järkeä, niin minkäs teet? Onko ne kokenut vähän pistää näihin forkkuihin jotain? Mitä? Mun mielestä se näyttää vähän kasvaneelta, että et vaan käyttäisi jotain syntholihaa. Olen vain geneettisesti ylivoimainen. Okay. Kannattaako MAVE treenata jalka- vai selkäpäivänä? Tämäkin on aika niin kuin hyvä kysymys. Myös todella kompleksi kysymys, koska tässä on myös monta muuttujaa, jotka tähän vaikuttaa. Otetaan eka pois, että totta kai SIMV ja romanialainen menisi jalkapäivään lähtökohtaisesti. Ja ehkä sumomavekin, kun se on enemmän kumminkin jalkoja aktivoa kuin perusmave. Tässä nyt puhuttiin MAVEsta, niin mä nyt pelkistän tämän kysymyksen perusmaveen. Ja mä sanoisin, että se riippuu tosi paljon sun splitistä. Eli jos sun jalkapäivä on semmoinen, että siellä on jo kyykyt ja kaikkea muut raskasta, niin aika harva pystyy enää lisää siihen maven ja tehdä niinku tehokkaasti sitä treeniä. Mutta sitten sama selkätreeni, että jos on tavoite oikeasti kasvattaa niinku sun niinku selkälihaksia, niin en mä sano, että maveenit kasvata, mutta sitten jos puhutaan, että siellä on vaikka jotain raskasta kulmasoutua, ylätaljaa, tämmöistä, niin siihen niinku kylkeen se mave on niinku tehtävissä ja järkevämpi kuin se jalkapäivä, mutta sekin on todella kuluttavaa ja se ottaa aika ison veron niinku sit sitä muustakin treenistä. Niin mä sanoisin, että se riippuu, että johonkin brosplittiin mave ehkä menee paremmin, mutta sitten jos on niinku tihempi frekvenssi, niin mä sanoisin, että aika nopea se käy niin kuin liian kuluttavaksi ja luultavasti sitä ei pysty jatkaa hirveän pitkään. Mutta totta kai tähänkin on yksilöllisiä eroja ja just riippuu kauheasti siitä treenin tehosta, kuinka paljon settejä tekee, kuinka paljon liikkeitä. Mutta lähtökohtaisesti, jos nyt olisi pakko valita, niin selkäpäivää, mutta ei mihin tahansa selkäpäivää. Se pitäisi olla kyllä suunniteltu tarkkaan se ohjelma, että siinä maves on siihen mitään järkeä. Ja tähän väliin sopiikin aika hyvin kysymys. Kuinka usein pidät lepopäivää, muuttuuko esimerkiksi ruokavaliossa mitään lepopäivä kuin treenipäivä? Sanoisin, että lähtökohtaisesti jengi pitää liian vähän lepopäivää, ainakin ne, jotka treenaa niin kuin kovaa. Ja mä oon syyllistynyt tähän aivan liikaa. Eli nyt mulla on ensimmäistä kertaa elämässä tämmöinen, että mulla on ihan proaktiivisesti suunnitellut kevennyksetkin. Eli mä treenaan tällä hetkellä nelijakoisella ohjelmalla ja mulla on 4 treeniä, lepo, 4 treeniä, lepo, 4 treeniä, lepo, eli aika kova frekvenssi loppupeleissä. 5 kierron jälkeen mulla on nyt aina 4-5 päivän pituinen kevennys, eli mä pidän totaali lepoa, eli en treenaa ollenkaan. Se tuntuisi toimivan nyt so far ainakin tosi hyvin, eli nyt mä just pidän sitä kevennystä. Just viimeisessä jalkatreenissä muun muassa mulla alkoi tuntua polvis sen verran, että nyt olisi hyvä pitää enemmän lepoa kuin se 4 päivää. Ja nyt siinä tulee sitten tosiaan kevennyksen myötä sitten useampi päivän lepoa ja tekee hyvää ja kroppa kiittää. Ja mulle ei ainakaan ikinä onnistunut tämmöiset kevennykset silleen fiksusti, koska mä en ole suunnitellut niitä etukäteen. Niin nyt kun mä oon etukäteen suunnitellut, että ei aina 5 kierran jälkeen mulla on toi kevennys, niin homma toimii hemmetin hyvin, kun se on siellä tiedossa, että tässä kohtaa se tulee. Sitten se on mahdollista, sen pystyy vähän suunnittelemaan mun menoja esim. Nyt, että hei, mulla ei ole treenejä 4 päivää, niin mähän voisin niinku tehdäkin jotain muutakin, kun keskittyy ihan pelkkään bodaukseen, mikä on oikeasti ihan kiva juttukin tälle välillä. Ainakin nyt, kun on offilla eikä millään dietillä. Ja sitten muuttuuko ruokamäärä, niin kyllä yleensä lähtökohtaisesti niin kuin lepopäivinä tietysti treenijuomat jää pois, mutta sitten myös hiilaria tulee syötyä vähemmän. Et yleensä sitten siellä on esimerkiksi mun normi treenipäivästä saattaa olla lepopäivänä tällä hetkellä noin puolet niin kuin riiseistä. Muuten kaikki ruoat on hyvin pitkälti sama. Sitten kysyttiin hauiksen ympärysmitta ja mähän olen tuolla kuvaitin treenitulosvideolla kyllä kertonut, missä se kävi, mutta ihan hyvä, kun mä en ole nyt sitä tässä kattonut hetkeen, koska mä oon kumminkin noin 5 kiloa kevyempi kuin mitä silloin niissä mittauksissa, niin ihan mielenkiintoista katsoa, että onko pysynyt käsiä. On tarkoitus alkaa nyt taas seuraamaan, kun mä alan taas nostaa painoa, koska pitäisi päästä nyt sitten sinne 4-6 ja nyt ei laittavasti olla ihan siinä, mutta katsotaan, mitä se näyttää tällä hetkellä. Nyt se itse asiassa näyttää tasan 4-6.
En nyt uskalla väittää, että se on 46, mutta olisi kyllä todella miellyttävää, jos se olisi. En uskalla sanoa varmaksi, koska tämä yksin mittaaminen tälleen niin ei ole mikään tarkin. Eli ne aikaisemmat mittaukset on kumminkin tehty toisen henkilön toimesta. Mutta ei se nyt ainakaan varmaan pienentynyt ole näillä näppäimillä, eli siihen mä olen erittäin tyytyväinen. Sitten todella mielenkiintoinen kysymys, että onko meillä suomalaisilla huonot geenit, kun tuntuu, että moni ei pro-korttia edes saavuta ikinä. Jos katsotaan vaan niin kuin historiallisesti meidän kisaa ja sun muuta, keskimäärin suomalaisilla on huonot geenit, helvetin huonot geenit, kun puhutaan varsinkin rakenteesta. Ja se vaikuttaa niin paljon sit, jos mennään niin kuin just tuolle korkealle tasolle. Musta tuntuu, että ihan hirveästi jengi ei välttämättä ole ollut, joka on nuoresta asti niin kuin tosi kovaa, tosissaan treenannut ja sit lähtee yrittää oikeasti sit tähtäämään vaikka siihen pro-korttiin. En mä usko, että kovin moni on tähdännyt siihen, mutta sitten, että onko kysymys siitä, että moni ei ole tähdännyt, koska on todettu jo aika ajoissa, että ei ole mahdollisuuksia siihen. Ehkä mahdollista, mutta sitten taas toisaalta, jos puhutaan just vaikka klassikfysiikista, se ei ole ollut niin monta vuotta läsnä, niin ei ole ollut ehkä semmoista porkkanaa, kun ainoa vaihtoehto on ollut puhdas kehorakennus, niin sekään ei ehkä ole vaan kiinnostanut niin moni ihmisiä, niin tässä on mahdollisuuksia. Ja nyt just jos mietitään, on tosi lupaavia nuoria niin kuin kehorakentajia Suomessa. Muutama, ketä mulle tulee mieleen, niin toi Kimi Sirkki ja Nuutti Kurola ja sitten Elmer Stukki. Nämä on sellaisia niin kuin tosi nuoria äjiä, ketä mulla on tullut vastaan, keiden fysiikat on niin kuin heidän iässä ainakin parempia, mitä mä olin niin kuin heidän iässään. Eli mun mielestä potentiaali on ja näyttää olevan niin kuin myös rakenteellisesti. Voi olla, että on siis muitakin, mutta rehellisesti sanottuna mä en todellakaan tunne varmasti kauhean paljon näitä niin kuin Suomen nuoria. Nämä kolme herraa tulee mieleen, että seuraavat muutama vuosi voi kertoa hyvinkin, että entä jos Suomessa nouseekin vaikka paljon lahjakkaita tyyppejä. Se on mahdollista, koska nykyään Suomi tulee ehkä vähän jäljessä tässä sikäli, että monissa muissa maissa on jo ollut monta vuotta jengi, joka tosi nuorena aloittaa panostaa ihan täysin. Musta tuntuu, että Suomessa ei ole vielä ollut hirveän monta semmoista vuotta. Niin sen takia musta tuntuu, että nyt alkaa olla se hetki, kun sieltä saattaa alkaa nousta tosi lupaavia nuoria tyyppejä. Nyt kun mä pääsin tähän shoutouttien makuun, niin mä haluan vielä nostaa yhden henkilön esille, joka on myös nuori, eli Tero Sinkkilä, mutta hän on jo kilpailu. Ja aikaisemmin, kun mä puhuin nuorista kaudesta, niin vähän viittasin tyyppiä, jotka ei ole edes kilpailu. Mutta Tero on sellainen, että mä sanoisin, että siinä on Suomen potentiaalisin tyyppi avoimeen kehonrakennukseen. Että hänellä on selkeästi ne geenit, niin kuin laittaa ne massat, mitä vaaditaan. On vielä tosi nuori, on nyt jo tosi iso, eli tulee vaativa vuosi duunia. Kun katsoo vaikka noita käsiin, niin siinähän on niin kuin ihan Phil Heath-maista meininkiä jo niin kuin tässä kohtaa. Ja en nyt muista, minkä ikäinen kaveri on, mutta on ainakin mun mielestä muutaman vuoden nuorempi kuin minä. Uskon, että jos jatkaa vaan tekemistä tasaiseen tahtiin, ihan muutamassa vuodessa on niin kuin avoimen kehorakentajan massoissa. Ja hänellä on myös se rakenne, että hänestä voisi tulla mun mielestä hyvä ammattilainen, ainakin vähintään niin kuin suomalaiseksi, jos ei mitenkään muuten aika näyttää. Voi olla, että tulee ihan maailman huippuja, who knows. Mutta joo, nyt jatketaan muihin aiheisiin. Oisko mieluummin puoliksi hevonen vai puoliksi leijona? Mitä vittua? Milloin kannattaa syödä ennen treeniä? No, riippuu varmaan kauheasti mihin aikaan treenaa ja mikä on se ruoka, mitä syö ennen treeniä. Ehkä joku nyrkkisääntö, jos pitäisi antaa, niin mä itse suosittelen yleensä sen valmennettaville 1,5-2 tuntia ennen treeniä ja että se on joku kunnon ruoka. Mutta sitten jos tilanne on se vaikka, että sun pitäisi syödä niin kuin jotain nopeata ennen treeniä, niin sitten joku pienempikin totta kai käy ja silloin pienempi aika luonnollisesti käy. Mutta lähtökohtaisesti niin kunnon lämmin ruoka, 1,5-2 tuntia, ei mikään överirasvainen. Sillä pääsee aika pitkälle. Ja vielä ennen kuin mä unohdan, mä oon nyt kahdessa edellisessä koettaessa saanut tämän kysymyksen. Ja mä oon siihen vastannut, mutta se ei ole päässyt lopulliseen videoon, koska me aina editoidaan. Ja yleensä niistä tulee aivan liian pitkiä, jos kaikki kysymykset pääsee tosiaan sisään. Mutta tähän mä oon nyt kaksi kertaa vastannut, on kaksi kertaa jäänyt pois, niin nyt mä hoidan tätä videolle. Eli top 5 lempifysiikat. Nämä ei ole sitten missään järjestyksessä, mutta Sean Roden, Rafael Brandao, Kevin Levrone, Keon Pearson. Ja äkkiseltään nyt en tosiaan viidettä keksi, taisi olla sama viimeksi, mutta nämä neljä herraa silleen niin kuin on omia lempparifysiikoita. Varmaan joku viideskin löytyisi kun miettisi, mutta nyt ei tule mieleen. Kuka on joko sun lempparifysiikka? Ainut oikea vastaus on Golden Era Arska. Makes sense. Mutta tämä episodi oli tällä kertaa tässä. Veikkaan, että tuli niin pitkiä vastauksia multa nyt, että on ehkä tavallista vähemmän kysymyksiä. Mutta sanokaa, että onko se teidän mielestä hyvä vai huono asia, että on pidempiä vastauksia, vai haluatteko enemmän kysymyksiä? I don't know. Heitetään tähän loppuun vielä se, mä en edes kehtaa sanoa sen biisin nimeä, mutta aikaisemmin mainittu Miikan biisi, mihin viittasin, niin vielä toi soola veto tähän loppuun vaikka sen harmonian kanssa. Mutta kiitos, että jaksat katsoa tämän videon loppuun. Tilaa kanava, jos olet tilannut, kommentoi alas mitä tahansa. Nähdään seuraavassa videossa.
Alakkaudet salilla ei sulle muuten hottis chiksit anna. Mitä? Mitkä tuossa kitarasisäni, hää?